Tervehdys teille kaikille kullan nupposille. Tänään mä teen tämmösen My Day-videon, eli tässä on mitä kuuluu normaaliin Jusun päivään. Mä menin nukkumaan kello 6 ja heräsin 5.59, eli sain mukavat -1 minuuttia unta. Ja sitten onkin jo aika herätä virkeänä uuteen päivään. Heti ensimmäisenä mä kiirehdin tietokoneelle olemaan rasisti netissä. Kun tätä oli kulunut 8 tuntia, kuuluu ovelta pimpotus. Kukahan siellä on? Kiirehdin ovelle. Siellä oli 2 mimmiä, niin sanoin niille muijille, jotka oli ovella. Haluutteko nähdä kärsän? No miksei? Ja sit vein ne takas mun huoneeseen ja tapahtui vähän panohommia. Valitettavasti multa loppu kamerasta akku plus toi linssi oli likainen, niin mä en saanut sitä niinku videolle, mut anyways se on niinku laitonta kuvaa tommosia, mut tiedätte kuitenkin mitä tapahtuu. Mut tosiaan terveisiä kuitenkin Pirjolle ja Petralle siis ja tota... No, ei kulu aikaakaan kun selviää, että kaikki naiset olikin valtion agentteja ja poliisi onkin jo ovella kyselemässä sotarikoksista, joita tein entisessä Tšekkoslovakiassa vuonna 1989. Poliisista päin, ei ku fuck, en mä, ota, mä kukkaan uudelleen, mun pitää miettiä. Poliisista päivää. Me tultiin tutkia sitä, kun sä olit kuulemma Tšekkoslovakias 89-luvulla tehnyt jotain Zyklon B-jekutuksia. Mä aloittais vaan ihan kahvin äärellä puhua sunkaan. Voisiks avaa oven? Please. Mutta meikäläinen ei ole jäämässä kiinni, niinpä hyppään oitis ylimmästä kerroksesta parvekkeelta. Olen nyt koditon täällä Suomen metsissä. Ja minä näytän teille, miten te selviätte kaikista vaikeimmissa olosuhteissa. Mun pitää kestää viikko paikassa, missä sä et selviäis päivääkään. Tää on Jusu vs. Luonto. Nyt ensimmäisenä meidän pitää löytää jostain jotain syötävää, meidän pitää tehdä joku nukkumapaikka ja meidän pitää tehdä tuli. Että meitsi lähtee tässä näin hommiin suoraan sitten. Hei, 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 kattokaa, täällä on makuupussipuu. Nämähän alkaakin kukkimaan just tähän aikaan vuodesta, eli me löydetään täältä tämmönen hyvä makuupussi. Tässä olevan housemerkkinen makuupussi. Löytyy tosiaan tämmöisistä puista, mitä kasvaa täällä metassa. Sitten näissä tosiaan, näistä puista pitää kertoa sen verran, että näissä on välillä oravia ja käpyjä. Näin, jatketaan. Hei, kattokaa, täällä on tämmönen harvinainen koltsytkäri ja banaanipuu. Tosiaan harva tietää, mutta Suomessakin kasvaa banaaneja. Ne vaan tosiaan tulee tämmösen teipin kanssa. Ja tää on tässä näin, ihan niinku orrella kasvaa tämmösiä kolttisytkäreitä. Et on se luontoäiti aika ihmeellinen, saatana. Rakennan suojan metsään ja syön banaanini. Ruoka loppuikin hyvin nopeasti ja meidän pitää etsiä sitä lisää. Eli nyt me tosiaan vuollaan täältä tämmönen metsästyskeihäs. Tästä tulee niin helvetin hyvä. Tällä pystyy tappaa aika lailla kaikenlaisia eläimiä. Hirviä, rusakoita, karhuja, hirviä, susia, hirviä, karhuja, pari ilvestä, naapurin Matin, mä en tiedä. Mutta tämmönen taktinen ase tosiaan tehdään tämmönen terävä kärsi tähän ja sillä niitä hakataan, kun ei meillä ole mitään muuta niin kuin terävää täällä, millä voisi tappaa jotain eläimiä, niin tehdään se tällä keihällä. Meitsi oli metsästämässä yli 8 tuntia putkea. Loppujen lopuksi sain saaliikseni vain tämän omenan. Vietin kuukausia metsässä pakoillen verottajaa ja poliisia. Kun savo oli hieman laskeutunut, palasin kotiin. Oli nimittäin aika ruokkia salahuoneen lapsen. Valitettavasti kukaan ei ollut kertonut minulle, että lapsia pitää kastella ja ruokkia säännöllisesti. Kaikki paitsi yksi salahuoneen lapsi oli menehtynyt. Tämä lapsi nimittäin söi kaikki muut salahuoneen lapset. Aika palata kotiin ruokkimaan salahuoneen lapset. Thank you.
Mitä helvettiä? Sä oot ollut kateissa helvettiä ja vuoden. Mun piti syödä mun veljet vittu. Tiedät sä vittu? Joo, sillä välin kun sä olit pois, niin mä jailbreakkasin tämän mun PS. Niin kato kuin helvetin hieno PS mulla on nyt. Ja mietin, että mä oon 20 000 ihmisellä tässä maailmassa on tää PS. Holy fucking shit. Tämän jälkeen palasin taisteluasemalleni jatkamaan Discordin moderointia. Ja pitkän Discordin moderointipäivän jälkeen menen nukkumaan sänkyyni kiltisti pitkää ja levollista unta. No niin, tosiaan, tää oli normaali päivä meikäläisen elämässä. Tältä about jokainen meikäläisen päivä näyttää. Tykkää jos tykätytyttää ja tilaa jos tilatututtaa ja osta tarroja osoitteesta jusunvalsit.com.